Lifelineilla mennään. Hyvä pakka loppujen lopuksi, jos on tuuri. En mä nyt jaksa mitään mulligonia tehdä. Mennään vaan suoraan, mitä käteen tulee. Vielä laita. Laitetaan poni. Jaha. Oh-oh. Tätä mä pelkäsin. No niin, nyt on hyvä kortti. No niin, sitten tämä ja tämä. Get wrecked. Pidetään tuo. Ja sitten kaikilla hyökkäykseen. Miltäs nyt tuntuu? Näin mä ajattelin hyökätä. Pitäisi varmaan spämmiä helloot. Herää sittenkin. Tämä konsti toimii aina. Ellei nyt rage quittaa. Ei. Juman kautta. Tää, mutta se on hyvä juttu kans, kun se tuhos oman yksisarvisi. Nyt tää menee mielenkiintoiseksi. Ota tuosta. Lifelinkkiä ja... Okei. Minä palaitan tämän. Hyökkään tällä suoraan. Anis, noni. Noni. Sinne meni hyvä kortti. No, sillä on lifelinkki. Oh shit.
Laitetaan nuo. Tehdään tästä vähän mielenkiintoisempaa. Recoveraako tuo aasialainen vai taikku mikäli joku nää kirjaimet? Se on ottanut kovat panokset. Oh, enkeli googli. Tohon laitetaan enkeli googlin matkaan. Sitten seuraavalla rundilla laitetaan tähän taso 2, tai sitten laitetaan tuo, ellei jotain muuta tule. No, se recoveraa tuossa nytten, niin... Joo. Tulla enemmän healthia. No, se tuo sen. Laitetaan level 2, mut... Noni, tässä sitten kävi näin päin vastaan. No, ole hyvä. Sitten laitetaan 3:lle suoraan. Enkeli googli takaisin. Sitten tämä tähän. No nyt se parantaa itseään kunnolla. Ei hitsi. Laitetaan toinen enkeli tuohon. Eli 6 ei hyökätä vielä. Noni. Tällä kans lisää helttia. Noni. Sitten laitetaan tämä. Ei hyökätä vielä. Jaha, se suunnittelee jotain. Laitetaan maksimille. Ja otetaan tämä tästä. No niin, mites nyt suu pannaan? Tuo jätetään kyllä. Sitten otetaan tämä. Sitten vaan lisää. Lisää! All in. No? Mitä meinaat? Nyt alkaa mielenkiintoiseksi menevään. Nyt minua ei voi pysäyttää.
Ja reitskuit. Victory.